Suomessa on jo nyt 8000 pohjois-korealaista sotilasta. Miljoonakaupunki Harkovassa haetaan jälleen kerran uhreja raunioista. Sota on jatkunut yli 2,5 vuotta. Ei tarvitse muuta Halloweenia, kun katsoo tuota uutisia. Hirveä on. Eipä tarvitse muuta Halloweenia. Halloween. Halloween. Venäläisessä karmeasta kohtaloista ri. Niin ei sen noita... Sen ole oikeastaan, että siihen se tuo Venäjän sotatakniikka aina... Aina perustuna, jotta tuota... Työnnetään vaan niin hirveästi porukkoa sinne. Ja tappioista välittämättä, niin työnnetään porukkoa sinne linjaan. Ja loppujen lopuksi jossain vaiheessa niin toisilta niin loppuu sitten, niinhän se kävi niin kuin Saksallekin kävi. Venäjä vaan tynti sinne ukkoja sinne rintamalle ja Saksalta loppu ukot sitten. Nyt vielä tuon Pohjois-Korean sotkivat tuo. Sain ääriilmiöt yleistyneet Välimeren. Sielläkin ei hyvästi mene. Kaikkialla on sotia ja luonnonmullistuksia ja hirveitä. Maailmaa sekaisin tuntuu. Joo, tänne on perjantakki-ilta. Tänään kylvettiin. Saunassa. Kun se huomenna pyhä päivä. Niin on no. Amerikan vaaditkin on kohta. Tulevalla viikolla. Aika jännä. Mitenkä käypi? On se. Se on jännä, että yhden ihmisen valinta vaikuttaa niin kuin tuolla yhden ihmisen valinta vaikuttaa niin kuin tuolla Amerikasta. Yhden ihmisen valinta niin se vaikuttaa tiellä asti, niin puut kuivaa, niin yhden ihmisen valinta vaikuttaa. Ja pörssikuusit heiluu ja kassit heiluu ja kaikki heiluu. Puut heiluu, kun yksi ihminen vaan. Yksi mies tai tässä tapauksessa myös nainen voidaan valita. Saas mutta ensimmäinen naispresidentti sitten tuo. Semmoinen outo tuntuu. Niin yksi tuo, käytäisi ensimmäinen nainen olla Amerikan. Ei sillä ei ole, naista ei nyt naista ole, herra ei ole. Niin olisi nyt. Obama on sillä ensimmäinen niin kuin, tummaihoinen presidentti. Ja nyt olisi sitten niin kuin, tuo nainen olisi sitten. Suohan nyt tiedä, minkälaiseksi männää tämä on. Niin no se on 8. Onko se 8. päivä kyllä ne vaan? Amerika, niin ensi perjantai. Sitten kun ne laskoo, niitä iän jää vielä 3 kuukautta. Ja yleensä se, joka vähiten sana iän jää, se voittaa sitten vaalit. Koska on tuohonkin joku yksinkertainen, niin kuin tuo kansanjäänestys olisi, niin
Mä oon samalla semmonen Halloween-video, minä kauhistuttavia ilmeitä tien. Pelottaako teitä? Varmasti pelottaa. Hirveti. Kadian kynttä. Halloweeni. Nyt on Halloweeni. Hirvetä katto on näitä. Halloweeni. Kuukauden päästä on joulukuu. Tuli mieleen, että mulla se joulukuus vieläkin merkkoamatta. Tämä on tuo lämmin tähän tuo viikolla. No mulla pari on kyllä semmoista, jotta jos hätää tullaan, niin sopi kuusen aika välillä. Mutta parempi se olisi merkattu väri tuolla nauhalla. Nauhaa kaikki. Hammastekniikka vettää puolensa opiskelijoita. Hammastekniikka. Kilpailuimmat ammatilliset alat. Hammastekniikka. No, epä ennen tuota huolta opiskeluista ennen lakkaa. Auta paikkoa järjestelemään vaan itselleen. Anna mulla periaate. Siitä nyt ei hyvin tarvitse kilpailla. Verissä päin hautapaikasta. Tuo Halloweenia, niin hautapaikasta siellä noussoo. Siellä höö. Pelottaako tätä? Varmasti pelottaa. Elävä kuollut. Minä olen kuollut elävä. Kuollut elävä on. Mistähän nekin on ne zombit niin keksitty? Joku se on päässään keksinä senkin. Zombit. Tuommoinen kuollut, elävä kuollut on sitten noussut. Tuota. Metsätyö kiinnostaa ammatinvaihtajia. Mehtäkone hommu kahtele piässä. No ei tossa tekkö raivas hommu kahtele. Perkele. Halloweenia vaan pelottako tätä varmasti pelottaa. Hehehehe. Ei ole tätä pyhiä vaan.